Terve! Täällä taas. Arvatkaa kuka on höllämä. No minä. Minä kun nyt parantelin tuon graffan mokan, mikä tossa oli, niin samalla niinku hommasin uuden version tästä systeemistä, niin kuka unohti säätää ne volumet? On taas sitten pari videoa semmoset, missä no selostukset on niin hiljaiset, että taas ettei mitään järkeä. Älytöntä hölmöillä kaiken aikaa. Tää on tuolla. Oho. No. Cool, you're great, you scored 3 perfect bullseyes. No ei ois vaikea itse. Noin, kiitos. Viiskymmentä. Elikkä se on se maksimi. Hetki, onhan tää. Follow along with our song on your ocarina will lead you in. Alas, oikee, alas. Alas, oikee, alas. Alas, oikee, alas, vasen. Vittu. Alas, oikee, alas, vasen. Alas, oikee, alas, vasen, alas. Alas, oikee, alas, vasen, alas. That was quite a nice session. Jep, jep. Alas, oikee. Tää on melkein kuin Song of Storms, mutta ei ihan. Alas, vasen, ylös, alas. Vasen, ylös, alas, eikä alas. Vasen. Vasen, ylös, alas, alas. Nyt kun mä oon ottanut nimiä varmaan. Onnistun sähläämään tän jotenkin vielä. Tää ei oo mikään vaikea juttu nimittäin. Mistä lähtee vaan toista tuo? Ai ja, se on... Joo, kyllä. Kerran vielä. Se on ulkavesi. Ylös, vasen, ylös, alas, vasen, oikein, okei. Okay. Ylös, vasen, ylös, alas, vasen, oikein. Okei, okay,
No niin, nyt vihdoinkin tuli. Ja Piece of Heart. Ja nyt se oli se neljäs, niin nyt on kasas 6 kokonaista sydäntä. Se on jo ihan kiva määrä. Tää pitää ihan hyviä musiikkia. No voi viit! En halua. Tää on yksi asia, mitä me vihaan tästä Ocarinasta, missä on tuo perkeleen pöllö, joka ei vittu ikinä oo hiljaa. Yksi keppi riitti. All right. Uh-huh. Ai. Tää on tämmösi. En jatku teille mitenkään. Ja lähden temppuilla. Kuitenkin kohta me kuole. No. I've been waiting for you, asshole. Yeah. No joo, kai se ei tässä muutakaan. Oikeastaan pysty. Kato, se sit ikkunat samaa. Ei perkele, me ollaan hommata sen toisen pullon. Ups! Great! Please don't forget this song, do you promise? Joo. Mä olisin ihan hyvin voinut huomata sen toisen pullonkin. Ei! Onko ihan hölmöjä nyt? Koska mä olisin voinut hyvin... ottaa siihen toisenkin pullon. Okei, jokaisen. Ups! Taas. Mitä jos...
Ei mun tollekin pitänyt tehdä. Tää meni nyt sählänt. Okei. Mie yritän yhtä tempoa mie. Pakko se on tunnusta. Mä yritin ehtiä, mä joutin mukamas vahingossa sen tehdä. Kattakaa, mulla on nyt täällä pullo. Ja täällä tyhjä pullo. Tää on tämmönen pien puki tai glitch. Mulla ei oo nimittäin nyt niitä dekupähkinöitä yhtä. Ne hävisi johonkin. Tuo pullo meni sen tilalle. Oliko se nyt silleen, että sit jos poimii dekupähkinä, niin sit se korvaa sen. Älkää välittäkö tausta murjumista. Mun koirat vähän leikkii tossa vähän keskenään. Jos se nyt sattuu kuulua tästä tosta taustalla. Okei. Okay. Voip! Siis... Joo. Tervetuloa tää pöllö. Okei, nyt vaan ulos tuolta ja sit takas tänne metinkö, niin sit mennään vasemmalle. Täällä on yksi tämmönen jammailija kans. Luotaan sille tämä. Mikä me just opimme? Minkä me just opimme? You know, sorry, so we should be friends here, take this. Ja siitä hyvästetään piece of heart. Mut paljon se tekee. No sit, niin, no vastahan me saatiin se yks. Kokonaan. Sit mulle tulee... Hei, mulle tulee itse asiassa 2 piece of heartia mieleen nyt. Melkein saadaan jo kolmas. Eli ei oo oikein mahdollista, mut mie ei vaan nyt keksi sitä yhtä. Niin voi olla, että ehkä on mahdollista saada vielä se yks, niinku 7. sydänkin. En oo ihan 100 varma. Hei, nyt ennen kuin unohan, niin käy hakee se toinen pullo. Siis vakiopullossa. Niin tuo pullojuttu, minkä me näytin, niin Tommi on oksasin ihan vahingossa kerran, kun me vielä pelasin tätä joskus yli 1 000 000 vuotta sitten. Tein tolle käytin sitä pulloa, kun minun piti ottaa... Itse asiassa kun me olisin jääluonnossa, minun piti ottaa sitä sinistä tuulta, sinne vaan ihan pähkinät tilaa. Minä olin, hetkinen, mitäs vittua? Miksi tuo yksi pullo on tuolla? Missä minun pähkinät on? Sitten lopputulona, okei. Okay. Ja koirat, ne on näköjään ihan sovinnasta. Leikit on ohi, ne on nyt tossa. Käsi kädessä. Parhaat kaverukset. I'm awake already. Joo. Meillä on sellaiset viikot kyllä on kamera.
Joo, täältä saa sen toisen pullon. Kolme erikoista kanaa kun poimii, niin tää löytää ne. Ajoissani. Se on ja ne pitäis olla vaikea homma, mutta tunnetusti me ei varmaan onnistu tän sählän. Tää! Hei tässä! Just ja just! Me juu, sanoin, Kyrkis just sanoin, me varmaan onnistu tää nyt jotenkin sähläämään. Meniks pallo sengon olla? Ilmeisesti. Autan kohta. Niin, tää nyt sit antaa pullon, mutta tota ne... Sä laittoi siihen nyt samalla maitoa. Sitä voi käyttää kahdesti ja tota... Se parantaa... Mä en muista minkä verran, mutta... Se parantaa heti, niinku... Tota... Mä antaa noita sydämiä takas. Mutta niin, tää on jo kohta 17 min saa pitkä, niin jatketaan ensi kerralla eteenpäin. Saappa kiittää sun moro.